Oppitunti 1, loma suunnittelu. Hei Anna, halusin saada ajatuksesi tulevan matkamme suunnittelusta. Oi, ehdottomasti. Olen niin innoissani, että pääsemme pois. Mitä sinulla oli mielessä? No, ajattelin, että voisimme pitää asiat melko hillitynä ja rennosti. Se kuulostaa täydelliseltä. Haluan vain varmistaa, että meillä molemmilla on todella mukavaa ja nautinnollista aikaa. Ehdottomasti. En halua ylivarata meitä tai pakata aikataulua liian tiukasti. Iva soitto. Sen pitäisi olla meille mahdollisuus rentoutua ja latautua, ei kiirettä. Täsmälleen. Ehkä voisimme tehdä yhdistelmän joitain suunniteltuja aktiviteetteja ja jättää tilaa myös spontaanisuudelle. Rakastan sitä ideaa. Tasapainoinen matkasuunnitelma varmistaa, että pääsemme kotiin ilman, että tunnemme musertuneen. Täysin. Ja haluan varmistaa, että meillä on runsaasti aikaa tutustua paikalliseen kulttuuriin ja tunnelmaan. Se on hieno pointti. Koteeseen uppoaminen on puoli matkustamisen osuutta. Ei voisi olla enempää samaa mieltä. Haluan meidän todella kokevan paikan, en vain selailevan pintaa. Fantastinen. Luotan arkintaasi yksityiskotien suunnittelussa. Haluan vain varmistaa, että se on todella rentouttava matka. Sait sen. Päätavoitteeni on, että palaamme virkeänä ja nuorempana. Täydellinen. Olen varma, että kaikki, mitä edistät, on upea. En malta odottaa. Mahtavaa. Olen iloinen, että olet mukana. Tässä tulee upea pakopaikka, tiedän sen. Minulla ei ole epäilistäkään siitä. Suunnittelusi jäärimättömme ansiosta matkasta tulee ikimuistoinen. Ehdottomasti. Arvostan myös sitä, että annoit minulle palautetta. Siitä tulee hienoa. Täysin. Odotan sitä enemmän ja enemmän jokaisen keskustelun myötä. Sama täällä. Selvä. Aloitetaan loman suunnittelu. Oppitunti 2, oikea aika Castella. Hei Anna, olen miettinyt. Onko olemassa paras aika päivästä kastella kasvejani? Se on hieno KYSYMYS. Tietääkseni on yleensä parasta kastella kasvit aikaisin aamulla. Varhain aamulla. Vai mitä? Mikä on syy siihen? No, aamulla kastelu antaa kasvelle mahdollisuuden imeä kosteutta ennen kuin päivän lampu aiheuttaa liikaa itumista. Näin, siinä on järkeä. Ja onko olemassa tiettyä aikaa, joka on ihanteellinen, vai milloin tahansa aamulla? Iänne tapauksessa sinun kannattaa kastella ne mahdollisimman aikaisin, yleensä suositellaan noin kello 6 tai 7. Hyvä tietää. Olen yrittänyt muistaa kastella iltaisin, mutta ymmärrän, että se ei ehkä ole yhtä tehokasta. Täsmälleen. Vesi già todennäköisemmin letiin ja maaperän jonili, mikä voi johtaa sieniongelmiin. En tajunnut sitä. Kiitos vinkistä. Alan ehdottomasti säätää kasteluaikatauluani. Täysin. Varainen aamu on suloinen paikka, kasvit voivat todella jodintaa kosteutta koko päivän ajan. Ihanaa, arvostan, että jaat tämän neuvon, sillä on suuri merkitys kasvieni terveydelle. Auttaa mielellään. Kerro minulle, jos sinulla on muita puutarhaan liittyviä kysymyksiä. Tekee kyllä.
Kiitos vielä kerran, Anna. Tämä oli todella hyödyllistä tietoa. Oppitunti 3. Menneen jolunenjet. Hei Anna, näkitkö tuon juhlapäivän televisiosta eilen illalla? Kumpan vitat, julaojelmaa olivan. Se, joka muotoili joululaulun uudelleen. Tiedätkö, 3 hengen kanssa ja kaikki. Ai niin, näin sen. Mitä pidit aidan sutautumisestaan klassiseen Dickensin tarinaan? Se oli todella mielenkiintoista. Nautin siitä, kuinka he sisälsivät moderneja elementtejä pysyen silti uskollisina alkuperäiselle. Ehdottomasti. Spirit of Christmas Cast oli niin mukava gnocchis perinteiselle versiolle. Täysin. Ja vielä tulevan joulun henki oli niin pahaenteinen ja ajatuksia herättävä. Olen samaa mieltä. Se tulevaisuuden visio, jonka osoittivat Scroogelle, oli varsin raitistava. Se todella joi diestin kotiin. Varmasti. Oliko sinulla suosikkihenki tai hetki koko tuotannosta? Luulen, että Spirit of Christmas Present oli suosikkini. Tapa, jolla korostivat lomakauden iloa ja sollisittaa, oli niin sydäntä lämmittävää. Ai niin, joulujuhlakohtaus pelinen ja nauruinen oli todella hyvin tehty. Täsmälleen, se kuvasi joulun olemuksen etiin tulemista, perinteitä ja ilon levittämistä. Täysin. Ajattelin, että se oli loistava tapa verrata Scroogen kokemaa yksinäisyyttä ja katkeruutta. Ehdottomasti. Se todella joi kotiin, kuinka tärkeää on omaksua kauden enkiolosuhteistasi riippumatta. Ei voisi olla enempää samaa mieltä. Se oli ihana uusinta kuva jouluklassikosta. Täysin. Olen iloinen, että nautimme molemmat virittäytymisestä tämän julaohjelman. Minä myös. Se on täydellinen tapa päästä lomatunnelmaan. Oppitunti 4. Ammennis kaikkialla. Hei Anna, muistatko ne juhlat, joissa kävimme eilen? Mitä pidit siitä? Reellisesti sanottuna olin hieman ammentinit koko jutusta. Etkö tantenat samoin? Joo, itse asiassa tein. Olen iloinen, etten ole ainoa, joka oli hieman hämmentynyt. Eikö? Näytti siltä, että Georgesta Jack olivat itä epävarmoja siitä, mitä oli meneillään. Täsmälleen. Pelit ja aktiviteetit eivät todellakaan näyttäneet sulavan yhtenäisesti yhteen. Täysin. Ja koristeita oli tavallaan kaikkialla. Ei kovin hyvin koordinoitu. Ei vitsi. Huomasitko, kuinka henkilökunta näytti yhtä eksyksiltä kuin vieraat? Kyllä. Ikisivät jatkuvasti toisiltaan, mitä heidän piti tehdä. Se oli sellainen sotku. Varmasti. Harmi, koska lomatunnelma oli siellä, mutta toteutus meni nurin. Täysin. Odotin todella uska, julavaa aikaa, mutta se vain tuntui hieman kaoottiselta. Sama täällä. Toivottavasti he oppivat tästä kokemuksesta ja järjestävät hienomman tapahtuman ensi vuonna. Sormet ristissä. Siinä oli niin paljon potentiaalia, mutta huono suunnittelu todella lannistai tunnelman.
Ehdottomasti. No, ainakin meillä oli toisillemme myötätuntoa. Ehdottomasti. Olen iloinen, että kestimme sen idessä menniksestä huolimatta. Minä myös. Toivotaan, että seuraava lomajuhla, johon osallistumme, on paljon organisoidumpi. Oppitunti 5, etatiovimkeja. Hei Anna, halusin kysyä sinulta, kuinka etätyön käyttöönotto on sujunut? Oi, todella ivin on mennyt. Minusta tuntuu, että olen passit sen kanssa ivalle uralle. Se on hienoa kuulla. Tiedän, että siirtyminen voi olla aluksi hieman hankalaa. Ole oikeassa, se vaatii hieman satoa. Mutta olen laitanut muutamia strategioita, joilla on ollut suuri ero. Kutseemä. Olisin utelias kuulemaan, mikä on toiminut sinulle hyvin. Ensinnäkin varmistan, että kirjaudun säännöllisesti tiimini ja esimieheni kanssa. Se on fiksu teko. Tämän viestinnän ylläpitäminen on niin tärkeää. Ehdottomasti. Olen myös oppinut käyttämään teknologiaa iteidenpitoon ja iteistyöhön. Hyvä pointti. Työkalut, kuten videoneuvottelut ja projektinhallintasovellukset, ovat tärkeitä. Täysin. Ne auttavat kuromaan pinkuilun, kun emme voi olla samassa fyysisessä tilassa. Erinomainen. Entä oman ajan ja tuottavuuden hallitseminen? Se on toinen iso. Olen huomannut, että selkeästä päivittäisestä rutiinista ja työtilasta on ollut apua. On järkevää. Tämän rakenteen ja erottamisen luominen voi olla todella hyödyllistä. Täsmälleen. Se auttaa minua pysymään keskittyneenä ja välttämään häiriötekijöitä, joita kotoa työskentely voi aiheuttaa. Voin kuvitella. Ja olen varma, että selkeä viestintä tiimisi kanssa on myös ratkaisevan tärkeää. Kyllä, ehdottomasti. Varmistamme avoimen vuoropuhelun ja realististen odotusten asettamisen. Se on hieno neuvo. Vaikuttaa siltä, että olet todella naulannut tehokkaan etätyöskentelytavan. Olen varmasti oppinut paljon matkan varrella, mutta on ollut sen arvoistalta se, mikä sopii minulle parhaiten. Se on mahtavaa. Olen iloinen, että olet saanut kaukoasetukset toimimaan niin hyvin. Minä myös. Se on ollut hieman saato, mutta olen todella tuottelias ja tyytyväinen siihen. Erinomainen. Arvostan, että jaat nuo vinkit. Ne ovat minulle erittäin hyödyllisiä, kun myös navigoin etätyössä. Oppitunti 6, päivittäistavarakauppa. Hei Anna, onnistuitko saamaan kaiken päivittäistavaralistaltasi tänään? Tiedätkö, minä tein. Olen itse asiassa todella ylpeä itsestäni. Tulin kotiin kaiken tarvitsemani kanssa. Hienoa kuulla. Mitä kaikkea päädyit poimimaan? Varastin tuoreita edelmiä ja vianneksia, kuten omenoita, parsakalia, pinaattia ja paprikaa. Mahtavia, ne kuulostavat upeilta terveellisiltä tuotteilta. Onko muuta? Kyllä, nappasin myös teisjivaleipää, munia ja muutamia muita ruokakomerotarvikkeita. Mahtavaa. Se on todella hyvin pyöristetty ruokakauppa. Olen varma, että pystyt tekemään kaikenlaisia herkullisia aterioita. Siinä se suunnitelma.
Olen innoissani voidessani olla luova keittiössä tällä viikolla. Hyvään vetoa. Jääkaappi ja ruokakomero täynnä hyviä raaka-aineita avaa todella mahdollisuuksia. Ehdottomasti. Ja yritin pisiä listassani madollisimman paljon välttääkseni impulsiostoksia. Hienoa työtä. Ruokakaupassa on niin helppoa eksyä sivuun. Sinä kerrot minulle. Mutta tällä kertaa vastustin kiusausta. Ilpeäiksi linnastani. Kuten pitääkin. Se on todellinen saavutus. Hyvää matkaa, Panna. Kiitos. Tuntui hyvältä, kun on hyvin varustettu keittiö, jossa on valmiina maukkaita, terveellisiä aterioita. Olen varma, että se tekee. Nauti kaikista tuoreista tuotteistasi ja terveellisistä aineksistasi. Oppitunti 7, Williamsburgin koristelu. Hei Anna, tiesitkö Williamsburgin joulukoristeiden historiasta? Ei, en taida tuntea sitä. Mikä tarina siellä on? No, 1900-luvulla pastori nimeltä Neä Godwin, joka oli pappi Williamsburgin kirkossa, sai idean elvyttää siirtomaajan jouluperinteen. Näin. Joten analysi tuoda takaisin historialliset koristit ja tavat tuolta ajalta. Hän halusi säilyttää siirtomaajan joulun aidon tunnelman. Se on todella kietovaa. Millaisin koristeisiin ja perinteisiin hän keskitti? Ymmärtääkseni hän rohkaisi käyttämään luonnollisia, paikallisesti tuotettuja materiaaleja, kuten ikivihreitä, marjoja ja kuivattuja hedelmiä. Sen on teitinit luoda niin kaunis, malaismainen ilme. Sopii hyvin siirtomaaikaan. Terssiin. Hän myös herätti henkiin vanhanaikaiset laululaulut ja kynttilän valopalvelut. Kuinka jännä. Tuntui varmaan siltä, että olisi mennyt ajassa taaksepäin juhlimaan lomaa. Ehdottomasti. Godwin todella auttoi Williamsburgia tulemaan siirtomaalaisten jouluperinteiden säilyttämisen keskukseksi. Se on upea perintö. On hienoa, että he ovat pistineet jatkamaan näitä tapoja vuosikymmenien ajan. Valtavasti. Se on niin ainutlaatuinen ja viehättävä tapa kokea lomakausi. Haluaisin mielelläni vierailla Williamsburgissa joulunaikaan ja ottaa sen kaiken mukaan jonain päivänä. Minä myös. Se kuulostaa täydelliseltä tapaa päästä todelliseen loman henkeen. Oppitunti 8, lupaava kumppanuus. Hei Anna, halusin toteuttaa sinun idean. Uskotko, että yrityksemme hyötyvät yhteistyöstä? Tuo on mielenkiintoinen ehdotus. Mitä sinulla oli mielessä? No, olen ajatellut, että tuotteemme ja palvelumme voisivat täydentää toisiaan todella hyvin. Okei, olen kiinnostunut. Millä tavalla voisimme mielestäsi tehdä yhteistyötä? Visioin jonkinlaista strategista kumppanuutta tai yhteisyritystä. Voisimme laajentaa ulottuvuuttamme ja päästä uusille markkinoille. Tuo kuulostaa lupaavalta. Mitä erityisiä alueita ajattelit meidän tutkivan? Ehkä voisimme harkita uusien tuotteiden tai palveluiden kehittämistä yhdessä. Yhdistä asiantuntemuksemme ja resurssit. Näin, mihin olemme menossa tällä. Se voisi antaa meille mahdollisuuden olla innovatiivisempia ja kilpailukykyisempia.
Täsmälleen. Voisimme myös tutkia ristiinmarkkinointia ja toistemme asiakaspohjan jakamista. Se on todella fiksu idea. Uskon, että yrityksillämme on paljon synergiaetuja, joita voisimme hyödyntää. Täysin. Minusta tuntuu, että se voisi olla win-win tilanne meille molemmille. Olen samaa mieltä. Tätä kannattaa ehdottomasti tutkia lisää. Meidän pitäisi järjestää tapaaminen keskustelemaan mahdollisuuksista. Kuulostaa hyvältä. Olen todella innoissani tästä mahdollisuudesta. Uskon, että tämä kumppanuus voi muuttaa. Minä myös. Olen iloinen, että otit tämän esille. Se on tilaisuus, jota meidän ei pitäisi jättää uittamatta. Ehdottomasti. Odotan innolla yhteistyötä tämän parissa, Anna. Oppitunti 9. Uusi alku. Hei Anna, miten menee? Näytät vähän alaspäin. Tiedätkö, olen vain tantenatoloni hieman ylivoimaiseksi viime aikoina. Mutta luulen olevani valmis uuteen alkuun. Ikävä kuulla. Mikä on painanut sinua? Voi, ihan tavallista, työstressi. Henkilökohtaiset ongelmat, sellaisia asioita. Mutta olen päättänyt kantaa asiat toisinpäin. Minä näen. Tiedätkö, mitä he sanovat, kun elämä antaa sinulle sitruunoita? Tee limonadia, eikö niin? Täsmälleen, minun on aika ottaa kontrolli ja keskittyä positiivisiin asioihin. Se on hieno asenne. Onko sinulla mielessäsi erityisiä suunnitelmia saada itsesi takaisin raiteilleen? Minä itse asiassa. Aion yrittää purkaa ja järjestää suunnitelmani. Se tuntui valtapaikalta aloittaa. Vanha puhdas talo, puhdas mieli lähestymistapa. Pidän siitä. Ehdottomasti. Luulen, että fyysisen sotkun poistaminen auttaa minua puhdistamaan myös henkistä tilaani. Täysin. Ja tiedät, mitä he sanovat. Uusi alku alkaa usein puhtaalta pöydältä. Ei voisi olla enempää samaa mieltä. Odotan todella innolla tätä uutta lukua, John. Voin kertoa. Se on kuin nollauspainikkeen painamista. Eikö? Täsmälleen, tunnen oloni energiseksi, kun ajattelen sitä. Siitä tulee hienoa. Olen iloinen kuullessani sen. Minulla ei ole epäilystäkään siitä, että aiot murskata tämän uuden alun. Mene hakemaan net, Anna. Oppitunti 10. Rauhanomaiset ratkaisut. Anna, olen todella huolissani maailman tilasta tällä hetkellä. Kaikki konfliktit ja väkivalta. Tiedän, se on niin masentavaa. Tuntuu siltä, että jakautumista ja levottomuutta on niin paljon, eikö niin? Täysin. En vain ymmärrä, kuinka emme näytä löytävän rauhanomaisia ratkaisuja näihin ongelmiin. Ole oikeassa. Väkivallan kierre jatkuu. Ellemme PYST tarjoamaan ihmisille rakentavaa tietä epäoikeudenmukaisuuksiin puuttumiseksi. Täsmälleen. Meidän on keskityttävä edistämään vuoropuhelua, ymmärrystä ja väkivallattomia lähestymistapoja. Ehdottomasti. Voimaan ja aggression turvautuminen sinnittää vain lisää vihaa ja epävakautta pitkällä aikavälillä. Täsmälleen. Jos haluamme luoda oikeudenmukaisemman, harmonisemman maailman, meidän on oltava valmiita kuuntelemaan ja tekemään kompromisseja. Täysin.
Diplomatia, sovittelu ja empatia ovat avaimia kaikkein juurtuneimpien konfliktien ratkaisemiseen. Ei voisi olla enempää samaa mieltä. Meidän on mallinnettava näitä arvoja, jos odotamme näkevämme kestävää, positiivista muutosta. Täysin. Se on ainoa tapa päästä eroon tästä alaspäin menevästä konfliktin ja koston kierteestä. Meidän on oltava se muutos, jonka haluamme nähdä maailmassa. Ehdottomasti. Jos emme löydä rauhallista tietä eteenpäin, pelkään, että seuraukset ovat vakavia tämän planeetan jokaiselle maalle. Se huolestuttaa minua eniten. Loppujen lopuksi olemme kaikki tässä yhdessä. Meidän on löydettävä tapa elää rinnakkain. En voisi olla enempää samaa mieltä, John. Meidän on jatkettava väkivallattomia ratkaisuja, olipa aste kuinka pelottava tahansa. Täysin. Se on ainoa tapa luoda oikeudenmukaisempi, harmonisempi tulevaisuus kaikille. Oppitunti 11, aamurutiini. Hyvää huomenta, Anna. Miten päiväsi on mennyt tähän mennessä? Huomenta, John. Se on ollut ikävä päivä. Itse asiassa olen juuri palannut aamulenkiltäni. Oi kiva. Ajattelin palata juoksemaan. Mistä löydät motivaation tehdä sitä joka päivä? Se todella auttaa minua tuntemaan oloni energiseksi ja keskittyneeksi loppupäiväksi. Lisäksi se on loistava tapa aloittaa aamu. Se on mahtavaa. Olen aina kamppaillut jatkuvan harjoitusrutiinin ylläpitämisen kanssa, ollakseni rehellinen. Tiedän tuntin. Voi olla vaikea muuttaa se tapaksi. Mutta kun teette sen, siitä tulee paljon helpompaa. Onko vinkkejä, mitä voit jakaa? Haluaisin palata normaaliin treenirutiiniin. No, avain minulle oli vain tehdä siitä ei neuvoteltava osa päivittäistä aikatauluani. Suljen sen ajan aamulla. Näen. Käsittele sitä tärkeänä tapaamisena mieluummin kuin vapaaehtoisena. Täsmälleen, ja minusta tuntuu, että mennä ensin aamulla toimii parhaiten ennen kuin muita velvollisuuksia ilmaantuu. Siinä on paljon järkeä. Olen yleensä aika hyvä pitämään rutiineista kiinni aamuisin. No niin, aloita päiväsi harjoituksella, niin tänne tulevasi niin onnistunut. Kokeilen ehdottomasti. Kiitos vinkistä, Anna. Toivottavasti saan itseni takaisin hyvään kuntoilurutiiniin. Olen varma, että on siihen, John. Ole vain kärsivallinen itsesi kanssa ja setäsi etusi jalle. Sinulla on tämä. Arvosta rohkaisua. Minulla on motivaatiota kokeilla sitä. Oppitunti 12. Seksuaalisen häirinnän hillitseminen. Hei Anna, oletko kuullut uusista lakeista, joilla pyritään hillitsemään seksuaalista häirintää? Kyllä, minulla on. On aikarit ja voimakkaampiin toimiin tätä ei hyväksyttävää käytöstä vastaan. Täysin. Nämä uudet käytännöt on suunniteltu opettamaan ihmisille, että seksuaalinen häirintä on väärin. Täsmälleen. Kovemmat rangaistukset ja kattavammat kulutusohjelmat ovat ratkaisevan tärkeitä. Sopii. Meidän on lähetettävä selkeä viesti, että tällaista käytöstä ei suvaita. Varmasti.
Ja olen iloinen nähdessäni, että uhrien voimaannuttamisessa korostetaan enemmän. Minä myös. Turvallisen ja tukevan ympäristön luominen on erittäin tärkeää tämän ongelman ratkaisemiseksi. Ehdottomasti. Uskon, että nämä uudet toimenpiteet edistävät pitkälle kunnioituksen kulttuuria. Toivon niin. Siitä on pitkä aika, mutta olen optimistinen, että olemme menossa oikeaan suuntaan. Täysin. Tämä on tärkeä askel, mutta vielä on tehtävää. Ei epäilemättä. Ajatuksen ja käyttäytymisen muuttaminen vie aikaa, mutta se on välttämätön ja jalo taistelu. Ehdottomasti. Meillä kaikilla on oma roolimme seksuaalisen häirinnän kitkemisessä yhteiskunnastamme. Sitoutumalla ja valppaudella uskon, että voimme luoda turvallisemman ja oikeudenmukaisemman maailman. En voisi olla enempää samaa mieltä, John. Tämä on aihe, joka vaikuttaa meihin kaikkiin, ja meidän on kohdattava haaste. Täysin. Olen iloinen, että näemme näiden uusien aloitteiden tärkeyden silmästä silmään. Oppitunti 13, junamatkailun tutkiminen. Hei Anna, puhuin eräänä päivänä ystäväni kanssa, joka ehdotti, että yritän matkustaa junalla sen sijaan, että lähdettäisiin ajamaan seuraavalle matkalle. Se on mielenkiintoista. En ole matkustanut junalla vaan aikaan, mutta muistan nauttineeni siitä. Mikä säistäväsi suosittelemaan sitä? No, he sanoivat, että se on paljon rentouttavampi ja ympäristöystävällisempi tapa matkustaa ja voit vain rentoutua ja nauttia maisemista. Se on hyvä pointti. Junat ovat ehdottomasti kestävämpi vaihtoehto ajamiseen verrattuna. Ja maisemat voivat olla todella kauniita. Minua kiehtoo ajatus siitä, että voisi vain istua alas ja antaa jonkun muun hoitaa ajaminen niin sanotusti. Kyllä, se on mukavaa vaihtelua, kun ei tarvitse keskittyä koko ajan tien. Voit itse asiassa käyttää aikaa tuottavammin. Ehdottomasti. Ystäväni sanoi, että voisin tehdä töitä, lukea kirjaa tai vain katsella maailman menoa ikkunasta. Se kuulostaa houkuttelevalta. Lisäksi sinun ei tarvitse huolehtia liikenteestä tai pysäköinnin löytämisestä, kun saavut määrän pääsi. Totta. Se on toinen iso plussa. Olen alkanut ymmärtää, miksi junamatkailu voi olla kokeilemisen arvoista. Mielestäni sinun pitäisi mennä siihen. Se on kokemukseni mukaan todella miellyttävä ja kätevä tapa liikkua. Selvä, olet vakuuttanut minut. Harkitsen junamatkan varaamista seuraavalle matkalleni. Kiitos kannustuksesta, Anna. Oppitunti 14, sään ennustaminen. Hei Anna, näitkö säännösteen tälle päivälle? Jo, tein. Se sanoi, että siitä tulee todella kylmä, eikö niin? Se on oikein. He vaativat pakkasta koko päivän. Utoa. Ulkona ei NY tunnu niin kylmältä. Tiedän, olin myös hieman skeptinen. Säätiedotteet eivät aina näytä pitävän paikkaansa. Niin totta. Joskus ne liioittelevat tai menettää merkin kokonaan. Minulla on ollut suunnitelmat pilattu aiemmin, koska ennuste oli kaukana. Minä myös. Se voi olla todella turhauttavaa, kun teet päätöksiä ennusteiden perusteella. Ehdottomasti. Luulen,
että meidän on joskus otettava ne ennusteet suolalla. Täisin. Meteorologit yrittävät paransa, mutta luonto ei voi olla arvaamaton. Joo, ei vitsi. Olen vain iloinen, ettei se ole niin kylmä kuin he sanoivat sen olevan tänään. Minä myös. Tämä on oikeastaan aika miellyttävä sää kaiken kaikkiaan. Ymmärsit oikein. Olen iloinen, ettei meidän tarvinnut muuttaa suunnitelmiamme ennusteen takia. Sama tällä. Joskus on parempi vain katsoa ulos ja nada itse sen sijaan, että luottaisi ennusteisiin. Varmasti hyvä oppitunti pitää mielessä. Aina ei voi luottaa säännusteisiin. Se on varmaa. Oppitunti 15, Uone varustelu. Hei Anna, miten hotellihuone on kohdellut sinua tähän mennessä? Se on ollut hienoa, John. Uone on todella mukava ja mukava. Mahtavaa. Olen iloinen kuullessani sen. Millaisia mukavuuksia siinä on? Ensinnäkin, siellä on sopivan kokoinen vaatekaappi, johon voi ripustaa vaatteeni. Se on kätevää. Säilytystilaa on aina hyvä olla. Täsmälleen. Ja kilpihuone on todella puhdas ja moderni, ja siinä on mukavia kilpituotteita. Hienoa. Se on tärkeää, kun pysyt poissa kotoa. Entä muu huone? Sanki on erittäin mukava, ja siellä on mukava iso kirjoituspoita, jos minun teiti tehdä toita. Kuulostaa täydelliseltä. Onko huoneessa muita hyödyllisiä ominaisuuksia? Kyllä, siellä on mini-jackaappi, jossa on hyvä pitää välipaloja ja jumia käsillä. Oi, se on kätevää. Ja oletan, että siellä on myös televisio viihdettä varten. Ehdottomasti. Ja wifi-yhteys on todella nopea, mikä on minulle tärkeää. Mahtavaa. Näyttää siltä, että he ovat ajatelleet melkein kaikkea. Jo, olen todella vaikuttunut kokonaisuudesta. Siinä on kaikki mitä tarvitsen ja enemmän. Loistavaa. Olen iloinen, että viihdyt. Kuulostaa aika hyvin varustellulta huoneelta. Täisin. Se tekee matkastani paljon mukavamman ja mukavamman. Se on hienoa kuulla. Joskus pienet asiat voivat tehdä kaiken eron. Varmasti. Tämä hotelli on ehdottomasti ylittänyt odotukseni toistaiseksi. Mahtavaa. Olen iloinen kuullessani sen. Nauti loppuelämästäsi, Anna.